Moikka vaan, täällä Aatu taas kerran ja tänään me pelataan Minecraftia Eliaksen kanssa. Ja nyt mun pitää rakentaa tätä linnaa, mitä me sovittiin ulkona Eliaksen kanssa. Ainakin. Kuinkahan kauan tässä linnan rakentamisessa menee? Me ollaan nyt tämmöisessä. Niin tämmönen näyttää tää linna. Mä oon siis jossain aavikkokylässä, jossa on 2-3 tornia. Niin joo. Ja jos tykkäsitte tästä linnasta, ainakin tilatkaa kanava. Tämä video oli tällä kertaa.